Tämä ajomatka kotiin voi olla tosi haastava paikka ja lapsesi saattaa jopa halua mennä jonkun muun kyydissä, jos siellä on tullut epäonnistuminen. Kuinka me tehdään tästä ajomatkasta mukava ja turvallinen ja hauska sille lapselle, vaikka se suorittaminen ei ehkä mennyt tänään ihan nappiin? Mun vinkki teille vanhemmille on: aloitetaan me vanhemmat se keskustelu, mutta ei siitä suorittamisesta, vaan kysytään ihan perusasioita. Onko sulla nälkä? Onko sulla jano? Niin se lapsi saa semmoisen hengähdystauon, että mun ei tarvinnutkaan alkaa heti selvittämään ja selittämään, että miksi mä missasin sen rankkarin. Kun se lapsi haluaa puhua siitä suorittamisesta, niin ollaan hereillä ja kuunnellaan lasta ja annetaan ohjeita vasta sit, kun lapsi kysyy. Ja muistetaan, että tämä on lasten urheilua. Ei olla arvostelijoina, vaan ollaan kannustajina. Mieluummin ollaan positiivisesti kannustamassa. Hyvää ja hauskoja, turvallisia kotimatkoja pelin jälkeen.